Joo. Moi YouTube. Tänään mä ja mun veli niin kuvataan tämmönen Red Bull haaste. Yritetään juoda nää 2 ykkösellä. Joo, aloitetaan. Mitä tähän pistää? Noniin, avataan nää. Korkataan. Nyt vedetään nää ykkösellä. Joo. Noniin. 3, 2, 1. Voi. Oota. Jep. Mä en sano vielä pohjat, et sä vielä voitti. Mitä? No. Okei, se oli tasapeli. Tässä peli. Kohta mennään hakemaan kaupasta uudet Red Bullit. Eiks Ehkä. Tai jotkut limut tai jotkut. Tai ehkä möfföt. En mä tiedä. Joo. Pitää hetki taukoa. Brain Blasterit haaste. Ai tässä samassa videossa. Ei. Mennään vielä lastaan möfföt. Ensi video. Joo, moi.